modit sä Nyt lähtee R8 Last Dancet! Mitäs sulle? Tollanen samanlainen, kiitos. Ei. Tollanen samanlainen se pyys, ei jumalauta. Sä oot yks räkänen muija. Ole nyt hiljaa. Okay. Hää vauva sulle. Miten? Sä ryöstit mun kaverin, kun sillä oli erilaiset housut. Sillä oli ihan nää Jakutsan housut. Sillä oli ihan Jakutsan. Ei saatana, mullakin on erilaiset. Älkää huutako saatana! Oho. Helvetkele. Ryöstitte mun kaverin. Sulla on erilaiset housut. Laittakaa nyt saatana jengihousut. Kädet ylös! Perkele jengihousut jalkaan. Halo, Aki. No. Okei. Tää vittu vaan trollaa, tää pyörii koko ajan ympyrää tässä. Puhuis jotain. Niin joo. Okei. Puhuis jotain. Haloo. Eikö vittu oikeesti kuulu? Haloo. Tukai. Katos asetuksista vittu ääni. Nyt saatana niitä käsiä sinne, missä voin nähdä ne. No on tossa ratilla. Ootko sä yksi? Häh? Ootko sä yksi? Joo. Ketä nää muut on? En tiedä. No noin niin. Joo, teitä epäillä mistään. No. Teillä alkaa olla jo lopussa melkein toi kun hyvältä vissiin maista. Oli helvetti hyvä kahvia tottosi. Onko teillä vessaa missä? Köyhä. Äijä, mitä sanoit? Vitun köyhä. Haluatko bännit? Sinne portaisiin. Nyt oli vahva. Vahva. Nyt voi tehdä raaskaaksu. Joo, mut älkää tulko takaisin. Milloin te Siinä on kyllä alfa-äijä. Älkää tulko takaisin. Okei. Kiitos. Älkää tulko takaisin. koksut? Onks sulla ne koksut? Ei halutko kuulla hullu rissi? Millä mä rissasin jo meetivistä, mä sain yhden tämän numero. Mä sanon tälleen, että käytätkö sä huume? Mä sanon, että... Niin mä kysysin siltä, käytätkö sä huume? Sanoin, että joo totta kai. Mä sanon, että eli onko mä sun huume, kun sä ajat aina mun kouluun? Jimmy. Helvetti. Tää Tää on vittu NP. Mitä vittu? Oliko se nainen vittu? Oli. No, Ja blondi vielä. selittääkin. Noniin, siis 184 tappoi. Joo, 184 tappoi mut ilman syytä, kun mä vaan tulin myymään kaloja tähän. Joo. Haluatko sä meitä sen syytä, niin bänneille sanoit. se 184? No ihan sama. 184 joo tappaa. Joo. Ja sä oot ihan varma siitä? Joo, mä oon ihan varma siitä. Okei.
toi NPC ajaa. Ei vitussa ole kyllä NPCtä nämä. Ei vitussa aja 135 vittu täällä. Joo, ei vitussa ole kyllä. Ei vitussa ole. Ei vitun neekeri. Eiku hyvä. Mä luulen, kun tekee ylempää, mutta tekee tästä.